Kyllä tuosta syntyi pitkä kiekko. Siinä oli hetken aikaa epäselvyyttä jo siitä, tuleeko sitä pitkää vai ei, mutta kyllä sitä pitkä kiekko. Ja kuvassa on sitten, arvatkaapa kuka. Ketä muistuttaa siinä mies, joka on harmaassa haalarissa, hopeavärisessä haalarissa. Hän on Mika Häkkisen kaksoisolento Carl Stevens, joka on tänään saapunut Suomeen. Tiedä sitten minkälainen tuo keikkakiertue hänellä on, mutta kyllä yhdennäköisyys on hämmästyttävä. Blues johtaa 2-1 tällä hetkellä SM-liigaottelua Jyppiä vastaan 26 minuutin kohdalla. Teps Ässät on edelleen varten Harri Kampmanin ja Ari Jelmin johdolla. Pirkkahallin uuden osan virallisia vihkiäisiä vietettiin Finnish Boysien ja Mika Häkkinen Kopion avustuksella. Uudessa hallissa voi harjoitella myös uusi tamperelainen seura Tampere. Jumalauta meitä ammutaan, selänne ja koivu auttamaan. Me maalin kohta teemme ja jenkit kaadamme, saatana, perkele! Ja Suomen liipun salko nostamme, hei! Hyvä Suomi, Finnish Boys, we are here! We are here! We're here! Mikä on Finnish Boys? No Finnish Boys on siis tämmönen 1917 perustettu salaseura. Me ollaan Finnish Boysissa ja 3. polvessa kaikki. Ja me kierretään tämmöisiä urheilutilaisuuksia ja ollaan tämmönen urheilulauluyhtye. Kannatetaan suomalaisia. Tanssipopia. Kannustusjoukkue. Niin. Kannustusjoukkue. Missäs kaikkialla te olette oikein ollut, missä kisoissa? No me ollaan oltu kauhean monissa kisoissa. Tähän koko juttuhan lähti siis Lillehammerista, kun me laulettiin Pikkukakkosen postia, kun me ei oltu vielä mitään lauluja tehty. Mutta niin. Nythän me ollaan, niin kun ekalla keikalla oli vähän yli 34 000 katsojaa, kun oltiin HJK-matsissa laulamassa. Ja nyt on sitten Finnish Boysilla on haku, jotakin puuttuu. Kerro sinä mitä? Kyllä, juu, me haimme tämän laulun tekijää jostakin päin Suomeen, jos sattus löytyy, niin oltaisiin siitä iloisia. Niin nimenomaan juuri tämän laulun, jonka äsken esititte. Kyllä, juu. Me Finnish Boysit alkaa nyt tekemään suomessakin näitä lauluja pikkuhiljaa, että tää olisi niinku siihen hyvä sellainen. Jännitä, otan rento aloitus. No eikä sitten mistään ole tämän äskeisen laulun säveltäjä tai sanottaja ei ole löytynyt? No tää on semmonen juttu, että me aloitettiin laulaa tätä Ruotsin MM-kisoissa. Ja tää tuli vaan tää laulu jostain. Ja nyt kun me tehdään syksyllä suomenkielistä versio, niin Syksyn sävelee, ja kerta kaikkiaan niin kukaan ei muista, mistä tää laulu tuli. Tässähän on kansainvälisen alku tää sävel. Ja sanat on aivan niin kuin utopiaa. Me ollaan vähän sorvattu sanoja, me ollaan laitettu selännettä ja koivua ja jenkit kaadamme ja tämmöistä juttua. Mutta niin kukaan ei oikeasti tiedä, että mistä se laulu tuli. Me oltiin varmaan niin liikuttuneessa tilassa. Ja nyt on siis niin, että tekijänoikeuksien takia teidän täytyisi löytää tämän oikea säveltäjä sanottaja. Näin on. Jollet nyt tulee esiin, niin saat vaieta iäksi. Aivan. Ja me pidämme rahat. Niin. Artisti maksaa. Artisti ei maksa. Meinaatteko lähteä nyt jääkiekon MM-kisoihin? Kyllä olisi tarkoitus lähteä oikein bussilla painaan isolla porukalla. Minkälaisella porukalla? Siinä on semmonen Finnish Boys-porukka, missä on Tapparan fanclubilaisista koottu sakkia. Meitä on 34 kappaletta ja tulette näkemään, mitä siellä tapahtuu. Mä haen kadottamaani kaulakorua. Ja nythän kun MM-kisoja tässä elellään, niin kaiken maailman kannustuslauluja, kannustusjoukkoja ja huutoja kehitellään. Muun muassa Danny siis on keksinyt tämmöisen Taas karjuu leijona voittajalaulu. Mukana suomalaista voiton huumaa jingle. Onpa aika hauska systeemi. Mutta yksi toinen juttu on semmonen, eli Finnish Boys. Teillä on kans oma levy. We are here, Finnish Boys. Nyt muutamat kannustushuudot vois olla paikallaan. We are blue, we are white, we're hot in flakes, pretty snowflakes. We see them white, they reach the sky, and like Germans they melt and die. Score, score, Finland score. When you get one, you get more. Score, score, Finland score. You get more. Yes. Wow! Nyt jos ajattelee, että teitä on nyt 4 tässä ja sitten teitä on 38 muistaakseni. Kaiken kaikkiaan teistä lähtee älytön älämölö. Mutta olette tämmöisiä tuntemattomia henkilöitä. Minkä takia? No tää Finnish Boys on vuonna 1918 perustettu salaseura. Ja tämän toiminta on ollut tässä aina näihin päiviin asti aika salaista. Nyt me ollaan kuitenkin hieman tultu julkisuuteen tässä 90-luvulla ja muun muassa tämän levyn myötä ruvennut tekemään musiikkia sitten ihan kaikille ihmisille, koska suomalaisillahan on se paha tapa, että ei kauhean äänekkäästi kumminkaan vielä kannata
eikä ole mitään omia kappaleita, joilla kannattaa, niin me ollaan laitettu levy kasaan ja tässä on oikein kannustusmusiikkia kaikille. Mä kuulin semmoisen surullisen tarinan, että siis te 4, jotka nyt olette täällä viettämässä vappua, olette niitä, joilla kävi huonompi flaksi. Kaikki muut ovat Norjassa katsomassa MM-kisoja. Mitenkä tämmönen vahinko pääsi tapahtumaan? Se on tää on lyhyt tikku. Se oli 38-paikkainen pussi ja 34 paikkaa pussissa ja siitä jäi sitten. Tää on valitettava tosiasia, että tähän tikkuun kulminoituu tää meidän tässä oleminen. Jääminen tänne Suomen maan kameralle. Olisi hienoa kyllä olla Oslossakin. No onko nyt sitten seuraavalla kisamatkalla niin, että olette sitten etuoikeutettuja lähtemään ja muut saa vetää tikkua? Taitaa se niin käydä, että taas vedetään tikkua ja niin siinä taitaa taas käydä, että samalla jätkellä käy paskasäkä, mutta onhan tääkin hieno homma, että voidaan tälläkin tavalla viedä tätä Suomi-henkeä ja kannustusta eteenpäin ja omalta osaltamme auttaa, että pojat siellä Norjassa saa tuloksia aikaiseksi. Eli te olette tämmöinen huoltojoukkoryhmä siis Suomessa nyt. Minkälaisia toimenpiteitä tämmöinen MM-kisamatka nyt sitten Finnish Boysilla on merkinnyt? Hatut on pitänyt nostaa ja aurinkolasit ja yhteiset hupparit ja... Joo, no siis lähinnä me ollaan just hankittu tämmöstä Finnish Boys-kamaa ja jokainenhan meistä voi olla Finnish Boys. Ostaa vaan mustan pipo ja laittaa rillit päähän ja opettelee levyltä biisit, niin silloin voi olla Finnish Boys. Täältä löytyy sanat myöskin täältä sisältä. Tää on kaikki mukaan toiminta. Opetuskäyttöönhän tää levy on suunniteltu, että sen takia, että ihmiset pystyisivät sitä kuuntelemaan ja oppimaan näitä. Tulee mukaan ja ole siellä katsomassa ja huutaan suomalaiset suomalaisten rinnalla. Tässä on animaalista kannustusvoimaa, mutta pääseekö Salaseuraan enää jäseneksi? Kyllä, jokainen pääsee, että itse omasta historiastani voisin nyt sanoa sen verran, että mähän olin Melukylän punk- ja jatsopistolla, opiskelin pääaineena anarkiaa ja sitten sivuaineena nokkahuilun soittoa ja sitten siinä anarkian syventävällä kurssilla tuli nämä kannustushuudot sitten tällaiseksi niin kuin mun jutuksi ja nyt niistä on gradutyö sitten vireillä. Jotain hyötyä siis tästäkin. Tuosta levystä vielä sen verran, mä sitä tutkailin ja katselin ja siellä meinaan ruoditaan aika rankasti Sundiinia muun muassa ja muita ulkomaan eläviä. Mikä on sellainen Finnish Boysien silmätikku, semmonen onneton raasu, jota aina rienataan? No, tää oikeastaan johtaa historiaa siitä, kun on olemassa tää Swedish Boys, joka on mollannut suomalaisia. Muistan muun muassa vuonna 1974 Münchenin olympialaisissa Swedish Boysit kävi ennen Lasse Virenin juoksua niin sitomassa hänen kengän nauhansa. Ja niinhän siinä Lasse kaatui, mutta voitti kuitenkin. Voitti loppujen lopuksi. Niin. Nyt me tavallaan näytetään vähän Swedish Boysille takaisin tämän levyn myötäkin. Ja hommahan on myös tällainen, että vaikka me sanotaan aika suoraankin, mitä me ajatellaan ruotsalaista näin, niin se on vaan, kaikkihan tuolla kentällä ja näin ajattelee, selän takana puhuu pahaa, mutta me sanotaan suoraan se, mitä ajatellaan. Me ei kierrellä. Me sanotaan suoraan selväksi, mitä me ajatellaan ruotsalaista. Erinomaista. Toivottavasti joskus vielä ruotsalaistenkin kanssa pääsette yhteishuutokilpailuun. Onko semmoista suunnitella? Ei, mutta eiköhän noi pojat Oslossa hoida sen huutokilpailun meille. Jokainen näkee meitä, monia kun katsovat telkkaria ja kisoja, niin varmasti näymme siellä. Siellä näkyy Finnish Boysien lippuja ja komeaa henkilökuntaa. Meitä on siellä monta. Koko Salaseura, miinus me 4 Pirkanmaan osastosta olemme nyt täällä. Onnettomia meitä. Aivan. Nyt mä päästän teidät jatkamaan harjoituksia ja katsotaan pikkuinen pätkä, miltä Finnish Boys koko legendaarinen joukko näyttää. Kova laji, aika äänikäskin oli tuo pikapeli. Vähän samanlaisia ääniä, kun tämmönen kiekko menee kunnon lämäristä ränniin. Kyllä. Mutta se oli ihan hyvä, kun Suomi voitti eilen avausottelunsa. Vähän nihkeää peliä, mutta Saku Koivu on aika hyvä pelaaja. Ja Olli Jässikkä Jokinenkin tuntuu olevan aika hyvässä terässä. Finnish Boys oli vieraanamme noin vuosi sitten. He ovat mainia joukko, joka kiertää eri puolilla maailmaa. Ja ovat totta kai nyt myöskin Norjassa katsomassa, miten Suomi pärjää kannustusjoukkoina. Kuunnellaanko vähän? Kuunnellaan vähän kannustuslaulua.
Ja Suomen pojat ovat, niin kuin videosta äsken näitte, panneet pipon syvälle päähänsä, aurinkolasit silmilleen ja suunnanneet Norjaan. Hyvää huomenta, Eke ja Olli. Huomenta. Oliko kova meininki eilen? Me nimittäin näimme teidät televisiossa. Oltiinko me suorana? Mahduttiko suorana televisio? Kyllä, te mahduitte sinne katsomaan. Saitteko pidettyä siellä hyvän vireen, hengen yllä? Kyllä henki oli kyllä erittäin kova, mutta haisi pahalle. Mutta meillä oli kyllä aikamoinen meininki siellä ja kyllä siellä parilla muullakin oli aika hauskaa. Että suosittelen kaikille jääkiekon MM-kisoissa käyntiä. No, miltä se Suomen peli noin lähempää katsottuna näytti? Minkälaisia odotuksia Finnish Boysilla on tästä turnamentista? No kyllähän siinä tietysti olisi saanut vähän enemmän virettä olla, mutta eiköhän se, että tämä on enemmän vanha diiseli, että kun se lähtee käymään, niin sitä ei pysäytä enää mikään. Ihan kuin Moskovan Dynamo ennen vanhaa. Kyllä, ja teillä on tässä tämä teidän uusi CD. Siinä on peräti 24 erilaista laulua. Niistä ilmeisesti valtaosa on tämmöisiä kansainväliseen käyttöön tarkoitettuja kannustuslauluja. Kuinka hyvin kansainvälinen yleisö on ottanut niitä vastaan, kun te alatte sitten revittää siellä omalla paikoillaan? No saa nähdä sillä tavalla, että kuinka siinä tulevaisuudessa käy, mutta kyllä eilen ylitti kyllä kaikki odotukset, että näissä paikallisissa kippoloissa ja kisateltassa, niin kyllä noin 7 tuntia ainakin yhteen soittoon soi sen levy, että sillä tavalla, että täytyy käydä itsekin välillä sanomassa, että soittakaa nyt välillä jotain muuta. No sitten voidaan ajatella, että kansainvälinenkin yleisö alkaa pikkuhiljaa osata nuo laulun sanat ja laulaa mukana. Kyllä, juu, sano sä vaan. Joo, mä sanon, niin ainakin täällä koko maailman hymyilee, täällä aurinko paistaa ihan kuin Finnish Boysien silmät tähän aikaan täällä Hammarissa. Mites Finnish Boys aate on jalo? Te kierrätte kannustamassa Suomea ja suomalaisia eri puolilla. Mites toi rahoituspuoli? Eikö se ole aika kallista, kun ydinporukka lähtee sinne, missä tapahtuu? Joo, ei meillä ole koskaan yhtään rahaa. Se on ihan oikeasti totta. Me ollaan aina niin kuin ympäri vuorokautisesti PA. Mitäpä ei suomalainen tekisi urheilun vuoksi. Kyllä. Eke ja Olli, edelleen hienoja kannustuksia Suomen joukkueelle. Mitä muuten luulette, että miten Suomi tulee kisoissa pärjäämään? No mestaruushan tulee aivan niin kuin yhteen juoksuun ja seuraava vuonna samanlainen. Niin jos ei muuta, niin ainakin piirimestaruus. No, pojat. Kuule, oikein hyvää päivän tai aamun jatkoa teille sinne. Hyviä kannustuksia. Kiitoksia. Samoin teille. Pitäkää Suomen lippu korkealla ja kunniassa. Joo, todella. Ja aika paljon näistä kappaleista, kun nimiäkin kuuntelee, ne on myöskin osoitettu vähän ruotsalaisia kohtaan jostain kumman syystä. Jostain kumman syystä, joo. Se on nämä maaotteluhengessä. Varmuuden vuoksi noita voi ehkä käyttää sitten tulevissa maaotteluissakin. Kyllä, mutta vielä aamun viimeinen uutislähetys. Ja sieltä tosiaan Timoselta hieno avaus. Siihen täytyisi tietysti löytyä 2 syöttäjää, koska... Nyt kävi ilmeisesti sillä lailla, että tuolta aivan yläkerroksessa saakka ääni ei sinne Suomeen kanna, että täältä kellarista saakka vielä saada ääni menemään. Ehkä saamme Finnish Boysin jäsenen vielä haastateltavaksi, jos sinne ääni saadaan, mutta sitä odotellessa lyhyt pohjustus. Vai pohjustetaanko? Nyt toimii kuulemma ääni, ei pohjusteta mitään. Annetaan takaisin Tapio Suomiselle. No niin, kokeillaan nyt uudemman kerran. Täällä suomalaisfanit ovat esiintyneet vahvasti ja pääosin edukseen. Yksi ryhmä, joka on näkyvästi tuolla teltoissa esillä, on Finnish Boys. Ja kun kyse on salaseurasta, niin puhutaan vain etunimillä. Eke, mikä ihme on Finnish Boys? No Finnish Boys on semmoinen lähinnä enemmänkin niin aate, joka leviää kuin ruotsalainen ahteri. Että tässä on semmoinen meininki, että me haluttaisiin, että suomalaiset osaa laulaa samoja lauluja. Eli silloin kun yksi aloittaa, niin kaikki laulaa samaa laulua, eikä niin kuin nyt täälläkin sattuu oleen, että tulee 70 laulua 130 eri suusta. Miten te käytännössä toimitte? Pyöritte teltoissa, laulatatte yleisöä vai kuinka? No joo, meillä on nyt semmoinen tilanne, että tämähän kun on yli 80 vuotta vanha salaseura, niin nyt ensimmäistä kertaa tämä lauluosasto on tullut esiin, että mehän ollaan tähän mennessä pyritty täysin salassa. Te olette 5 vuotta Lillehammerin kisoista asti pyörineet yhdessä kisoissa. Minkälainen on fiilis Hamarin kiekkokisoissa? No fiilis on aivan mahtavaa, että tämähän on todella hieno paikka ja täytyy antaa kyllä kaikki tunnustus norjalaisille, että
tästä lähtien koska tahansa, kun norjalainen tulee Suomeen, minä sanon heti, että minä tarjoan kaljat. Ihan nopeasti vielä ennen kuin mennään ratkaisuerään. Jos joku nyt kiinnostuu, niin miten pääsee homman mukaan? No lähettämällä e-mailin Finnish Boys, Finnish Boys ja Miuku, VIP, Fi, niin sillä pääsee mukaan opettelemalla laulut, musta piemo päähän, aurinkoiset päähän ja welcome, we want you. Näin, hyvä. Ja nyt ottelu kolmanten erään puheenvuoro Antero Mertarannalle. Ja siinä näkyy tilanne. I end my story here at still another beginning to another season. And they won. He said it's better to send 5 lions than 500 sheep. What do you think of this? I think the king was lucky. Lucky, huh? How much longer to the village? About 2 hours.